Hyvät naiset ja herrat, tytöt ja pojat ja elukat, se on Lahden joulukylä ja maailman ensimmäinen, suurin ja mahtavin Lahden joulukylässä. Ei paperia paketissa, ei olis kuusi juhlaa, ei piparia taikinassa. Oltais vaan ja möllötettäis niin kuin muina aikoina. Ei olis kinkun makua, ei naamusia kortteina. Ei olis kirkon kelloja, ei pakkasia ikkunassa. Oltais vaan ja möllötettäis niin kuin muina aikoina. Oltais vaan ja möllötettäis niin kuin muina aikoina. Oltais vaan ja möllötettäis